tässä nyt uuden harjoituskauden alkaessa, niin ehkä vaikein kysymys oli se, että... Se olisi nyt ylimenokausi vietetty ja aika aloittaa seuraavaa harjoituskautta. Tässä mä viime viikolla jo pikkusotin tuntumaan juoksemisen silleen, että nyt kun tää uusi kausi alkaa tänään virallisesti, niin ei pysty sitten saman tien aloittamaan kovalla viikolla, ettei tarvitse tätä ekaa viikkoa himmailla, vaan pääsee saman tien kun on työn tekemiseen. Tämä harjoituskauden avaus on itse asiassa aika spesiaali verrattuna aiempiin kausiin, koska aiempien kausien alussa olympialaiset on ollut mulle unelma. Mutta nyt kun tämä harjoituskausi on alkamassa, niin seuraavat kesäolympialaiset Pariisissa 2024, niin ne on mun tavoite. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan vaan matkalle. Lähdetään kohti ensi kesää ja sitten myös kohti niitä olympialaisia. Tämä on day one. Kausi alkoi siinä mielessäkin vähän erilaisissa lähtökohdista, kun mä pääsin tuohon Team Finland-ryhmään. Meillä oli tuossa Team Finlandin semmonen kick-off-leiri, jossa vähän niinku semmonen kauden aloitus niinku leiri, jossa käytiin läpi sitten kaikkien urheilujen suunnitelmia ja muutenkin silleen yhteisiä suunnitelmia pikkusen ja minkälainen kausi on tulossa. Ja saatiin silleen kivasti porukalla käytiin läpi vähän noita suunnitelmia ja hyvä paikka niin kuin ruveta käymään läpi taas niin kuin sitä omaa tekemistä, mitä sieltä olisi semmoisia, mitä pystyisi saada niin parantamaan. Tuli monia luentoja ja sen semmoisia niin kuin ajatuksia siitä, niin kuin, mitkä niin kuin itsekin sai silleen miettimään, että mitkä olisi niitä asioita, millä tavalla pystyi sitten niin kuin parantamaan tekemistä. Ja aika silleen loppujen lopuksi pieniä asioita, mutta ehkä se ajatus onkin just siinä, että mistä pienistä asioista se kokonaisuus siinä sitten muodostuu. Tänään olisi nyt ohjelmassa pieni kuvauspäivä täällä Kuortaneella. Olympiakomitea tekee semmoista juttukokonaisuutta ja siihen haluttiin sitten myös video, niin mä sitten käyn kuvaamassa sen. Treenikauden ekat määt on tehty tässä samoissa maisemissa kuin viimekin vuonna, kun aloitteli treenikautta tässä. Tää on aika jyrkkä vetää noita, mutta 10 plus 6 kertaa 200 metriä tää ylämäki. Se olisi tänään ohjelmassa 2x4 kilsaa, tuttu kova treeni, minkä mä teen Saarijärvellä. Lähden sinne sitten iltapäiväksi ja sillä nyt katsotaan sillä silleen vähän, että minkälaista vaikuttaa taso tälleen harjoituskauden alkuun. Nyt mä menen kuitenkin aamupäivästä tonne hippokselle, teen siellä vähän nopeuskoordinaatioita ja se saadaan sillä vähän kroppaa herätettyä sitten iltapäivää varten, että lähdetään sinne hippokselle. Neljä kilsaa. Ensimmäinen pidetään VK-alueella ja
toinen saa sitten mennä vähän AMK-alueelle, mutta ei tarvitse tosiaan vetää niin kovaa kuin edellisen kerran, kun viime keväänä vetänyt tätä, niin ei tarvitse tehdä semmoista samanlaista, että ei tarvitsekaan tehdä mitään reittiennätyksiä tässä, mutta semmoinen sopiva hyvä kuvatreeni vedetään. Ensimmäinen tehty, laktaatit hallussa. Nyt tässä on 45 sekkaa, niin lähtee seuraavaan. Kannattaa hymyillä. Niin. Hyvä oli saattuen, niin sillähän se tulee. Tässä nyt uuden harjoituskauden alkaessa, niin ehkä vaikein kysymys oli se, että kumpi on mun päämatka, 1500 metriä vai 800 metriä, koska niin kun, vaikka mulla niin kun aiempinakin vuosina on ollut tasaisesti panostusta niin kun molempiin, niin arvokisoja ajatellen niin pitäisi valita jompikumpi. Jos ei ole sitä suoraa tulosrajaa, niin 5 parasta juoksua vaikuttaa siihen, että kuinka paljon saa ranking-pisteitä sinne kisoihin pääsemiseen. Ja sitten jos mulla on 2 päämatkaa, niin en mä voi molemmilla yrittää tähdätä sitä, että mä saisin molemmille sen 5 hyvää juoksua, vaan sitten se pitää vaan valita toinen, millä niitä ranking-pisteitä lähtee keräämään. Ja toki siinä sitten paras vaihtoehto olisi se, että jos mä pystyisin juoksemaan 800 metriä sen suoran tulosrajan, koska EM-kisoihin se on niinku lähellä se tulosraja. Se on niinku, se jäi siellä Lahdessa, se jäi 600 osaa sitä suorasta tulosrajasta, joka on silleen, se selkeyttää tässä hommaa niin kuin aika selvästi, jos mä olisin sen 600 tuossa saanut vielä otettua kovemmaksi sen Lahden juoksun. Norjassa voitettu lohi pistettiin pakkaseen ja nyt sitä on tässä. Noin 2019 syksyllä, eli kun 2020 harjoituskausi oli alkamassa, niin askartelin itselleni jääkaapin oveen semmoisen lapun, joka muistutti sitä tulevan kauden päätavoitteesta, eli 3.39.50, mikä oli siis 1500 suora tulosraja EM-kisoihin. Mä ajattelin, että nyt tässä kohti on hyvä taas askarilla seuraava pidemmän aikavälin tavoite siihen jääkaapin oveen. Ja viimeiskin mä käytin semmoista tämmöistä rengasta siinä mun lapussa, niin nämä on siis semmoisia renkaita, mitä jos on doping-testissä ollut, niin siinä niinku, nämä on semmoinen suojarengas, joka tulee tavallaan siihen pullon ja korkin väliin tulee tämä suojarengas, ja yleensä tämä vaan sanotaan, että heitä vaan roskiin, mutta mä oon ottanut näitä talteen, niin mulla on tämmöinen pikku kokoelma näitä jo ehtinyt kertyä sitten näitä, nämä pienemmät renkaat on sitten verinäytepulloista sitten, mutta näistä renkaista nyt saa kyllä hyvin askarreltua nyt seuraavan tavoitteen sitten tuohon oveen. Tässä toki jos ajattelee ensi kautta, niin tärkeimpänä tavoitteena on Münchenissä järjestettävät EM-kisat, jossa mä haluan olla, jossa mä haluan menestyä mahdollisimman hyvin. Ensi kesänä on myös MM-kisat Eugenessa, missä mä haluan myös olla kisajoukkueessa. Mutta tää nyt on kuitenkin tää seuraavan 3 vuoden tärkeä iso tavoite, minkä haluaa saavuttaa, eli Pariisin olympialaiset. Viis piste nolla. Joo. Ihan hito hyvä. Aika. Jees, kausi on pistetty käyntiin ja tässä tosiaan kotimaan leirit alkaa tossa pian. Lähdetään taas Alppimajaan, mutta nyt tässä ollaankin suunnitteilla sitten lähtemään tonne Etelä-Afrikkaan tossa sitten tammikuussa. Ja tervetuloa tälle kaudelle vlogia ja nähdään seuraavassa vlogissa.